me pudottaa. Heti vasen nopee pudottaa. 101. Pyöreeks, vasen eri miinus yli keskeltä ja oikein K sisältä mene. 4. Tupla nyt oikein laita. 3. Oikein vasen loiva sisältä yli jarru 4. Vasen hidas risteys pyöreeks. 101. Lyhyt vasen helppo sisältä. 101. Pitkä vasen loiva pyöreeks. Ja oikein vasen eri miinus ahdas. 51. Oikein vasen eri miinus ahdas. 51. Oikein eri plus plus aja. Aukee pitkä. Jatkuu oikein helppo miinus älä. 101. Oikein helppo miinus älä. 101. Lyhyt vasen. Aja 5. Oikein helppo miinus 4. Oikein helppo miinus ehkä 4. Lyhyt vasen helppo 5. Lyhyt vasen sisältä älä. Heti oikein eri miinus menee älä. Ja pirun pitkä vasen loiva aja. Heti oikein eri miinus älä sumppuun. 71. Oikein eri miinus älä sumppuun. 71. Oikein nopea. Oikein nopea ja vasen oikein helppo. 101. Lyhyt oikein yli keskeltä 5. Oikein eri miinus ja heti vasen eri älä. Jatkuu pyöreeks. Toistan. Jatkuu pyöreeks. Vasen helppo yli keskeltä. 71. Lyhyt oikein älä 5. Vasen helppo miinus yli oikein laita tarkka 7. Lyhyt oikein täys 5. Lyhyt oikein sisältä tarkka. Heti lyhyt vasen helppo miinus 71. Lyhyt oikein täys sisältä tarkka. Lyhyt vasen helppo miinus 71. Lyhyt vasen sisältä asfaltille 4. Lyhyt oikein jarru 4. Vasen nopea riste